Mut varmaan huidon taas. Oota, mä menen tänne. Joo, sä oot niin seppä. Haluatko kokeilla? Jatkuu. Hyvä. Hieno. Tänne jos se pysähtyy tänne nyt siitä. Hei, mä menen ehkä tänne. Se on helpompaa ehkä näin. Ainoastaan jos se meinaa pysähtyä, niin siinä vaiheessa. Hyvä kultapieni. Kultapieni. Noniin, jatkuu. No mä lähden. Muista aina aavut takapään kautta. Mieti, se ei ihan pois ismu. Se on vaan minio. Hyvä poika. Noin. Poika! Sä olet poika! Mä just sanoin Ismon nimen, niin sä sotki sen. Anna mennä vaan. Niin, nyt saat purkaa energiaa. Ihanaa. Ei se enää näytä niin surullisella, kun nyt sä saat. Hyvä. No ei se oo ennen. Nyt se on hirveä iso. Hyvä.